No niin, tervetuloa ensimmäiseen jaksoon Jusun kyselyshowta. Tänään meillä on kilpailijoina... Hei, mä oon Lois Griffin Family Guysta. Mä oon Brian Griffin Family Guysta. Ja Serifi on joku viib. Tosiaan, tän idea on tänään se, että te vastaatte kysymyksiin. Ja se, joka vastaa kysymyksiin oikein eniten, saa olla mun lapsen isä. Lois Griffin nyt nämmitun Trident-tipettiin. Oletteko te varmina ensimmäiseen kysymykseen, että pääsette olemaan mun lapsen isä? Joo! Jee, yeah, joo. Okei, ensimmäinen kysymys on, Manki vai PV? Manki. Manki. Kummakin sai yhden pisteen. Wow. Taputus. Wow. Taputus. Kiitos, kiitos, kiitos. Jos mun lapselle tulisi oksennustauti, niin mitä te tekisitte? Se olisi ruoka-aika. Heitä se ikkunasta ulos. Mä luulen, että wasabi on enemmän oikeassa. Olisitko sä mukana synnytyksessä? Totta helvetissä. Tietysti, fyysisesti ja henkisesti. Tulisitko sä kummalle puolelle sitä synnytystä? Pitäisikö sä mua kädestä kiinni vai tulisitko sä kurkkimaan kolon puolelle? No, totta kai siinä... kurkkimaan kolon puolelle. Mä olisin siinä sun kaveri, siinä synnytyksessä. No, wasabi taisi saada tän enemmän. Jos multa loppuis rahat, tarjoaisitko sä... missä vetää kytät? Sori, mä taisin heittää sen vauvan ikkunasta. Jos rahat loppuisivat, tarjoaisitko sä seksuaalisia palveluita rahasta muille ihmisille? Kyllä. En. No wasabi tukee meille tämmösen paremman financial future by being... Sitten tähän niinku tulevaisuus... juttuun, aspektiin liittyen. Tilatko kebab miedolla vai tulisella mausteella? Tulisella. Okei, no tästä tulee tasapeli kummallekin, koska te olette tough boys. Big boys. Megis vai ES? ES. Okei, tästä tulee piste kummallekin. Tämä oli aika helppo. Millaista vessapaperia sä käytät? Lotus Soft Embo. Mun kättä. Voitteko perustella miksi? Lotus Soft Embo tuntuu pehmeltä perseessä. Mä pelastan metsät käyttämällä mun kättä. Tästä tulee puoli pistettä kummallekin. Ihan hyvin. Mikä koirarotu on paras ja perustelkaa? Mäyräkoira, koska se näyttää hodarilta. Kettu terrieri plus pystykorva syy, koska mun koiransa. Mä en tiedä, okei, tästä tulee toisen puoli pistettä kummallekin. Audi, Bemari vai Mersu ja miksi? Mersu, koska ruosteen tuota väydystä ei ole. Turbosaappi syy, koska se on ainoa oikea auto. Kissa vai koira? Ja miksi? Koira. Koira. Koska kaveri. Koirankaan voi nukkua ilman, että se raapii sua. Jaa, tässä menee kyllä piste kummallekin. Tosi hyviä syitä, kissat on ihan baskoja. MP Family Guy Funny Moments osa 12. 10/5, mitään parempaa komediaa ei ole olemassa. Ihan bängeri, mutta onks kattonut Simpsonit jaksosta Himalaski Homer? Kebab ranskalaisilla vai Iskenderi ja miksi? No, ranskalaisilla, koska ranait maistuu aina hyvällä. Kebab ranskalaiset on ainoa ruoka, mitä saa syödä tässä maailmassa. Koska tilaa kebab ranskalaiset? Kuuluuko ananas pizzaan? Ei. Ei. Miksi? Koska se maistuu pahalla. Syy, koska ananas ei kuulu pizzaan. Mikä on paras mehukattimaku? Päärynä. Pakko sanoa, että päärynä myös. Tää menee kummallekin. Pääruna on hyvä vastaus. Paljonko tienaat tulevaisuuden työssä? Pitää katsoa tuo tili tosta äkkiä. No viime kuun tulot on ollut siellä 5 000 kuussa. Riippuu kuinka paljon Kelaa maksaa kuussa. Ootko tilannut Niilo 22 ja Onni? Kyllä. Totta helvetissä. Kumpi on parempi kanava? Tää on aika vaikee. Onni syy, koska mä olin Onnin videolla. Niilo, mutta Onni olisi parempi, jos se uppaisi enemmän. Milloin Vekara julkaisee kiusatut dokkari? Se taisi sanoa, että 2035 vuonna julkaisee. Ei hajuakaan. Mikä näytti sullaan koneessa? Radeon RX 588 gigan. Intel Optane HD grafiikat. Miksi? Syy, koska köyhyys. koska tää oli halpa. Paljon sun outfit maksaa van vai van? Meksä eikä serfi vai mä? Mä voin mennä eikä. Okay. Aloitetaan sukista. Mulla on tällaiset Kadmandun sukat. Nää oli vissiin 2 euroa Prismasta. Ja sitten Addun raitapöksyt.
olisiko nää ollut 30 ja sitten ilmanen teepaita. Mä oon siis kommandona. Tosiaan mä tuun tähän nyt, niin mun outfitti, pinkit korkkarit, juu, 25 euroa, chillisti. Jotkut housut, oho, sorry siitä, 5 euroa Lidlistä, ja sitten tää sininen paitaan Gucci, niin 1000 euroa. Okay, nice. Mä noin mainit, että mun tonttulakin, niin tää taisi olla kans joku 5 euroa sittarista, alennuslaarista. Chillisti veli. Chillisti, valla, yhtä kiipölin itselleni kengät, you know man. Chillisti. Tiedätkö, pitäisi tähän Molly Bros parodia ja kysyä, että valla, paljon kellatukia kuussa? One by one. Oi veli, vammaistuki 500 e6. Toimeentulotuki 1200 e6. Paljonko sun mopo kulkee? 100-500. Kulkee 4-7, mutta me otettiin prikaat pois, että se kulkisi nopeampaa. Nykyään se kulkee 30. Okei, okay. Mä luulen, että meidän tämän päivän kysymykset oli tässä, koska mä en keksinyt näitä. Toivottavasti te perustelitte niille, että tässä tulee 10 minuuttia. Kysyn lisää. En mä keksi mitään kysymyksiä. Mikä on koneen paras peksi? Ei, mikä on koneen paras peksi? Haista vittu.